terve! Läksinpä vähän auraushommille tälle iltapäivän hommina. Eli tosiaan tänne vähän savottatyön muualle, missä olisi tarkoitus ruveta tuota polttopuuharvennussavottoa tekemään. Tätä tietähän ei ole tässä tänä talvena aurailtukaan, niin tässä on nyt jonkun verran lunta, varsinkin kun se satoo tuossa eilisessä päivänä ja silloin edeltävänä yönä lisää. Niin alkaisi olla jo vähän vaikeuksia ehkä vajaavatosella autolla tänne tulla. Pikkusen siihen on taipunut vähän noita raippoja eteen. Ei nyt ole onneksi isoja. Eikä tietenkään en älynyt edes sahaa ottaa kyytiin, että jos tänne nyt olisi joku isompikin puu kaatunut, mutta jospa nyt ei. Toivotaan ainakin näin. Kohta ollaan perillä. No niin, ja ne ketkä on kanavaa seurannut, niin nyt alkaa varmaan olla sille tuttuja maisemia toissa talvelta. Eli tässähän me silloin sitä savottaa tein. Ja tuolta löytyy tommonen kiva mökki, jota on YouTube-videolla vähän esiteltykin. Ja siitä on pyydetty muuten, että saisiko uutta versiota, päivitettyä versiota. Niin ehkä me vielä siinä äitin kanssa joku kerta pyörähettää. Aavistuksen keventää linkoja, kun tosiaan pikkusen karkea tuo pohja tuntuisi olevan. Noussoo sieltä vähän rapeeloon. Jees, aletaan tulla tähän pihaan. Eli tosiaan tää on äitin kotipihaa. Kukaan nyt ei vielä ole kahtonut, mitä siellä tapahtuu. Vähän nosto. Kukaan ei ole näitä videoita niin paljon kahtonut, että ei ole sattunut sieltä videoa tulemaan. Täällä on niinku äitin kotipaikka. Täällä on nämä meikäläisen mehiläiset, että ketkä on mehiläistarhausvideoita seurannut, niin ainakin ne on tuttuja täältä. Siinä on vähän navettarakennusta. Joo, me pyörätään nyt lenkin tässä pihassa. Tässä pihassa olisi kääntämään ympäri ja näin. On muuten tästä tullut kans kysymyksiä tästä talosta, että voisiko käydä esittelemässä tuota, niin. On ollut äitin kanssa vähän puheen ja nyt jos me täällä savotoimassa käy ja tiekin on aurattu, niin eihän sitä tiedä, vaikka joku kerta äiti lähtee mukaan, niin pyörähetään tuolla. Tähän nuttuvaan niskaan ja pikkusen hömpsyä ottaa. Tässähän on jo urakoitu, nimittäin matkaa tulee meiltä tänne semmonen pikkusen reilu 30 kilsaa, että tämmöisellä traktorilla, joka kulukoo sen 30 niin, ja vähän hyytyy vielä tommosiin ylämäkkiin, niin ottaa oman aikansa. Mutta toki olisin voinut pyytää tänne jonkun muunkin auraamaan. Me kävin tuossa matkan varrella auraamassa tosiaan yhden mökkitien ja mökki pihaan siinä. Ja sitten kun me kattelin pitkää ennustetta, niin se kuitenkin näytti, että ei ole ihan heti tulossa lumisatteita. Niin minä ajattelin, että no käydään nyt pyörähtämässä, niin saa sitten tosiaan tämä auki, niin eiköhän tässä saa sitten Savotossa käyttyä jonkun aikaa. Pitkä ennuste ei ainakaan hyvin näytä lumisatteita, mutta äkkiähän ne ennusteet muuttuu. Toki siinä on nyt
tietysti se, että kun siitä on vanhat otettu pois, niin mahtuuhan siihen nyt uutta tulemaan jonkun verran. Ennen kuin tuossa autolla ei sitten pääse. Mut joo, tosiaan toissa talvena tein silloin täällä, harvensin tätä koivikkoa. Ja siitä otettiin silloin polttopuuta ja tehtiin videota ja ajatettiin silloin ne rangat täältä Juurikasta meille Kesälahdelle. Eli rekka toinen, tukkirekka toinen meille sinne pihaan. Ja nyt me lähdetään sitten jatkamaan tästä eteenpäin. Jotenkin näyttää hirveän turreikolta nyt kun on vielä lunta noissa. Siinä on vähän sitä rissua. Mie ne siitä kuatelen sitten eestä poikkeen. Samalla kuin tien. Tässä alkaa tulla vähän tämmönen kallion pielys. Nää on pikkusen tämmöstä kitukasvusta tässä. Se on tuommoista risukkoisempaa tässä pikkuinen läntti, mutta tuonne alaspäin sitten vahvistuu. Mut hoidetaan niitä siitä sitten. Tää jatkuu tuonne nimittäin sitten sen verran pitkälle, että kyllä siinä tämmöiselle yhdelle invalidille riittää hommia, minkä jaksaa tehdä. No, joo. Tosiaan, toissa talvenahan me olin täällä viimeksi. Minkä takia me en ollut täällä viime talvena? Meillähän oli suuria suunnitelmia, tehtiin vähän muutoksia, eli suunnitelmiin. Silloin niin kuin viime talvelle oli ajatus, että olisi tehty täältä vähän energiapuuhakkuuta ja harvennushakkuuta, eli ihan motolla. Ja olisi ollut jonkun verran hommaa ja ajatus, että se voisi ehkä siinä niin kuin hyvinkin onnistua. Silloin oli tosiaan silloin kun me täällä oli Savotassa siinä toissa talvena, niin se energiapuukin veti aika hyvin. Mutta viime talvihan oli sitten niin leuto, niin eihän se energiapuun kysyntä enää niin kovaa ollutkaan, että se sitten jäi. Ja tosiaan oli samalla ajatuksena, että jos olisi tehty sitä energiapuuhakkuuta, savottaa tuolla ja harvennusta ja näin, niin sitten olisi samalla hakattu myöskin tietysti tästä, niin olisin ottanut polttopuurankaa siitä suoraan itselle. Ei olisi tarvinnut sahan kanssa sitten telekuta ja vaikka olisi ottanut silleen reilumminkin, niin olisi tosiaan sitten voinut vaikka myyntiinkin asti suunnitella sitä polttopuuhommaa. Mutta kun ne kuviot sitten meni, miten meni, niin ajattelin, että nyt ei ainakaan enää odotella, että milloin mahdollisesti tehtäisiin energiapuuhakkuuta täällä että tulisi joku hakkaamaan, niin pakko tehdä ainakin sen verran, että saadaan itselle nyt polttopuuta tuossa niin rankaa ja tämmöiset suunnitelmat nyt sitten. Ketjut on edelleen paikallaan. No, se nyt on. Onko se vaikka pykälän verran tiukkois? Kyllä ne on tossa kutostielläkin ajoin ja näin ihan hyvin. Ei ole käynyt mihinkään pärppäsemään. Mutta ihan tämmöisen lyhyen video. Ajattelin nyt tästäkin reissusta tehdä. Ei tässä sen kummempia. Varmaan sitten kohta alkaa Savotta-video tulla, niin palaillaanpa tuossa. Kiitoksia videon katselusta. Pistäkää peukkua jos tykkäsitte. Ei kun morjes.